Kesällä 2013 Vuokatissa käydään suunnistuksen MM-kisat. Minkälaisen näyttämön tämä alue kisamaastona erityisen tarjoaa? No hieno näyttämön, että täällä on vaihtelevat maastot. Pitkällä matkalla värjätään kangasta, mahtavaa baanaa ja kovaa vauhtia. Ja sitten keskimatka ja viesti on enemmän sitten semmoista vaativampaa taitosuunnistusta tuossa vaararinteillä. Ja toki siellä nyt mäkeäkin riittää, että kyllä sitä voimaankin pitää olla, mutta että se on niinku tietyllä tavalla aika erityyppistäkin suunnistusta. Sprintti on sitten vielä erikseen tuossa Sotkamossa, että monipuoliset kisat ja hienot paikat ja mahtavaa, kun on kotikenttäetu. Miten suuri on se kotikenttäetu, mitä tässä nyt teoriassa on tarjolla? No siis kyllä se varsinkin ehkä noissa vaaranmaastoissa, että se kangasmaasto on semmoista, missä ehkä keskieurooppalaisetkin on enemmän kotona, mutta tämä vaaranmaastot ja tämmöiset tiheämmät perussuomalaiset systeemit, niin ne on kyllä siitä on meille etua, että se on joka maassa, niin sulla on kuitenkin niitä toistoja sitten niissä kotityyppimaastoissa, niin sulla on niitä niin paljon enemmän kuin kellään muulla, että kyllä se vaan on iso etu. Tämä kisojen keskuspaikkana toimii Vuokatin urheiluopisto. Miten näet tämän infrastruktuurin toimivan arvokisa näyttää? No tämähän on ihan mieletön paikka, että täällä on käytännössä kaikki valmiina tarjottimella, että ei muuta kuin tarvi napsia tuosta majoitukset ja kaikki muut ylimääräiset virikkeet ja muut, että tosi hyvät systeemit varmasti ja tulee varmasti hauskat kisat ja hienot kisat. Niin minkä luonteisia kisoja odotat? No mä toivon, että tulee hirveästi yleisöä ja ehkä muutakin kuin sitten suunnistusyleisöä ja sitä kautta ihan tosi hieno tunnelma. Se olisi niinku semmoinen ykkösjuttu, mitä toivoo tietysti kotikisoilta Suomen liput heilumaan. Mutta sitten toisaalta luulen, että tietysti tiukat kisat tulee, että sitten ihan kotimaassakin on kauhean boosti urheilijoilla tietenkin tämän näiden omien kotikisojen suhteen. Ja luulen, että tulee vielä tiukempi kamppailu ihan siitäkin, että kuka ylipäätään pääsee kisoihin. Mutta että mielenkiinnolla ja innolla ootan, että kovasti tehdään töitä, että täällä oltaisiin parhaimmillaan. Teillä kisajilla on jo nyt rajoituksia kisamaastossa kulkemiseen, eli sä et niin kuin esimerkiksi syksyllä voi ihan vapaasti mennä tuonne Vuokatin vaaralle sienestä. No en todellakaan, että se on aina se perus joke, että pitää lähteä vähän marjastaa tuonne kisamaastoihin, mutta ei, että se on sellaista niin kuin taitodopingia, mikä on niin kuin omasta mielestä ainakin lähes yhtä kauheata kuin sitten ihan perus doping, että tavallaan nytkin mä oon tässä pystyn tässä ihan urheiluopiston huudeilla kyllä hyvin reenaamaan ja muuta, mutta en mä tuonne vaaran suuntaan saa lähteä edes noita polkuja kiertelemään, että pysyn visusti poissa ja ei mun tee sinne kyllä mielikään, että enemmänkin se on semmoinen, että pysyy mieluummin kaukana, kun menee liian lähelle.